Kaikilla meillä on todennäköisesti työvaatteet päällä juuri nyt, koska olemme töissä. Mutta nyt on tarkoitus puhua enemmän tämmöisen suorittavan työn vaatteista, eli ehkä rakentamiseen ja siihen liittyvistä tuotteista. Lyhyesti lähihistoriaa. Työvaatteet olivat ennen kovin toisen näköisiä. Väri oli sininen pääasiassa, erittäin yksinkertaisia vaatteita, vähän yksityiskohtia, mitoitus ei ollut kovin tärkeää ja tämmöinen puuvillahaalari ja avohaalari oli yleisimmät vaatteet. Ja tavallisin materiaali oli niin sanottu Enstex, missä on paljon polyesteriä ja vähän puuvillaa, vähän kiiltäväpintainen tuote. Ei kovin miellyttävä materiaali päällä, hiostava ja lähestulkoon one size fits for all. Ja merkille pantava oli se, että tämmöisten niin kuin huomiovaatteiden eli haivisvaatteiden käyttö oli hyvin vähäistä, lähes olematonta. Ja 2000-luvulla kilpailu on lisääntynyt oleellisesti. Eri valmistajat ovat ryhtyneet tuottamaan selkeästi enemmän hyvin erilaisia tuotteita. Ja kilpailu on lisännyt myös sitten tuotekehitystä. Ja tuotteen toiminnallisuus on tullut tärkeäksi kilpailutekijäksi. Materiaalivaihtoehdot ovat monipuolistuneet. Työvaatteista on tullut merkkituotteita. Käyttäjistä on tullut merkkiuskollisia jopa. Standardointi lisääntyy ja vaatimukset työvaatteista kasvaa. Ja kun ollaan päästy eteenpäin, niin tuotteen design ja materiaalit yhdessä toiminnallisuuden kanssa on sitten tullut merkittäviksi kilpailutekijöiksi. Ja valikoima eri toimialoille on kasvanut selkeästi. Aiemmin oli riipputaskohousu musta, riipputaskohousu keltainen. Ja nyt on sitten vähän joka lähtö. On lattia-asentajahousua ja on riipputaskohousua. Ja sitten myös tämä standardoinnin lisääntyminen on tehnyt sen, että siellä on esimerkiksi tämänhetkistä valikoimasta löytyy yhdestä housumallista 8 versiota erilaiseen käyttötarkoitukseen. Ja teknisten materiaalien lisääntyminen on ihan selkeästi näkyvissä. Kalvovaatteita käytetään paljon enemmän kuin aiemmin. Ja on tärkeää myös sitten, että vanut ovat hyviä, ne ei ime vettä ja niin edelleen. Ja kun nämä on kehittyneet urheilupuolella, niin sieltä pikkuhiljaa on siirretty myös sitten työvaatteisiin. Ja siellä on myös sitten sellainen tilanne, että ihmiset, jotka ovat tottuneet vapaa-ajallaan käyttämään hyviä vaatteita, vaatii sitä, että saa olla työkäytössä samankaltaiset hyvät tuotteet. Ja jos mennään nyt sitten tähän päivään, niin se design tulee sieltä vapaa-ajan vaatteista. Toiminnallisuus on hyvin tärkeä siinä, kuinka hyvin se vaate istuu, minkälaisia materiaaleja siellä on. Stretchi tulee lisääntymään materiaalina esimerkiksi housuissa ja takeissakin. Ja jos ajatellaan vaikkapa tekstiiliteknologian kehittymistä, niin siellä on käynyt samalla tavalla kuin vaikka autoteollisuudessa. Kilpaurheilu kehittää erilaisia uusia tekniikoita ja teknologioita, ja ne siirtyy pikkuhiljaa sitten kuluttajien tuotteisiin, tavallisiin henkilöautoihin. Ja kestävyys, käytettävyys ja tuotteiden ulkonäkö on hyvin tärkeä. Ja tuossa on kuvassa meidän valikoimasta työvaatteita, jotka äkkisilmäykselle eivät näytä kauheasti työvaatteilta, vaan aivan vapaa-ajan tuotteilta, mutta erinomaisen hyvin toimivat työkäytössä. Näytän Mykkä-elokuvan kaudelta lyhyen videon, joka ilmeisesti kopiointivaiheessa on. Noin. Eli uutta teknologiaa on esimerkiksi LED-valolla toimivat heijastimet. Siinä on Henrin päällä sellainen takki. Nyt meillä on niin paljon täällä valoa, kun tämä idea on se, että tämä toimii myös pimeässä. Pistätkö vetskarin kiinni? Toimii paremmin. Eli tavallinen heijastin on niin sanottu passiivinen heijastin. Eli tämmöinen heijastin toimii vain, kun siihen tulee valoa. Jos käyttäjä joutuu sen valoalueen ulkopuolelle,
niin on täydessä pimeydessä. Ja täällä on sitä varten, nyt kun meillä on tässä näin kirkkaat spotit päällä, jos mä saan pyytää sun siirtyä vähän tuonne sivumalle, niin näkee, että siellä on LED-heijastimet, kun mennään pimeässä. Toi näkyy noin 500 metrin päähän ihan sujuvasti. Siihen saa vilkkuvalon tai jatkuvan valon. Eli tuossa näkyy 200 metrin päässä kuvattuna ja sitten 500 metrin päässä kuvattuna. Tavallinen heijastin ei yllä lähellekään samoihin ominaisuuksiin. Tämä on protokappale ensi kesänä tuotannossa oleva tuote. Käytännössä täysin valmis tuote jo. Ja mitä sitten odotetaan tulevaisuudelta? Ympäristöarvot tulevat lisääntymään, niiden noudattaminen ja standardi kehittyy edelleen, vaatimukset tulee tiukentumaan, teknologiat kehittyy, niin kuin tuossa yksi esimerkki. Sitten uskotaan, että nanoteknologia, esimerkiksi pinnoitteet ja muut sellaiset, niitä tullaan käyttämään likaantumisen estämiseksi ja niin edelleen. Näihin varmaan tulee elektroniikka lisääntymään yhdessä sitten matkapuhelimien ja muiden tekniikoiden kanssa. Ja ennen oltiin pitkälle tuotelähtöisiä, nyt ollaan enemmän käyttäjälähtöisiä ja ollaan valmiimpia tekemään erilaisille käyttäjille erilaisiin tarpeisiin tuotteita. Ja yksi sitten on se, että käyttöikä uskoakseni tulee pidentymään tuotteilla. Siinä tulee sekä ympäristöarvo ja tämä vastuullinen tuottaminen plus sitten se, että se investoinnin arvo, se pitää kestää pidempään kuin aikaisemmin. Ollaan valmiita ostamaan kalliimpia tuotteita, jotka kestää pidempään. Kiitos.